Suominen julkisti Q1-numeronsa tänään aamulla ja meillä on haastattelussa yhtiön toimitusjohtaja Petri Helsky. Suominen odotti jo tuossa tammi-helmikuussa Q1:stä aika vaikeaa ja Ukrainan tilanne vielä tuli tähän päälle aiheuttamaan lisää haasteita. Avaatko vähän teidän Q1:n kasvua ja kannattavuutta ja niitä ajureita, mitkä numeroihin vaikutti siellä taustalla? Joo. Tosiaan niin kuin jo sanoit, oli vaikea vuosineljännes, niin oli toki jo odotuksekin. Meidän myynti oli siis 110 miljoonaa, vuoden takainen vastaava luku oli 115. EBITDAta meille kertyi nyt 3,3 miljoonaa. Vuosi sitten se oli hyvin korkealla tasolla 18,5. Eli huomattava heikennys tuloksessa, kuten sanottu, sitä me odotettiinkin, ja ajureita siinä taustalla on toisaalta se ennen kaikkea USA:ssa tiettyjen avainasiakkaiden varastotilanne, joka ilmeni siellä niin kuin viime vuoden kesällä, ja se varastotilanne siis meidän asiakkaiden luona on toki parantunut, mutta se on edennyt ehkä vähän hitaammin kuin mitä niin kuin optimistisempi arvio olisi ollut. Mutta me nähdään siinä vähän niin kuin valoa tunnelin päässä. Ja toinen iso negatiivinen tulosvaikutus meille on tullut jatkuneesta raaka-ainehintojen kohoamisesta, ja sitten siellä viime vuoden lopulla ennen kaikkea energian hinnan kohoamisesta, joka sitten tämä Ukrainan sota niin kuin edelleen pahensi, ja sitten sitä kautta myös niin kuin kuljetuskustannusten nousseet hinnat. Tämä on aika lailla sellainen niin kuin moniulotteinen nyt tämä meidän niin kuin kustannuspaine, joka meitä on kohdannut. Joo, se koskettaa kaikkia pörssiyhtiöitä markkinalla. Jos mennään vielä tuohon USA:n varastohaasteeseen, niin mikä tuoteryhmä siinä on taustalla ja millaisia toimia olette tehneet toisaalta sitten tähän niin kuin tilanteeseen sopeutumiseen? Joo, siis se koskettaa lyhenteenä HSD, eli kotitalouksista eri pintojen pyyhkimiseen ja desinfioimiseen käyttävät tuotteet, jolla oli tietenkin pandemian aikana valtavan korkea, suorastaan räjähtänyt kysyntä. Ja sitten nämä melko monimutkaiset toimitusketjut, arvoketjut, niin sinne sitten kun tuotetta ei hyllyille kauppoihin kertakaikkiaan riittänyt, vastaan siihen kysyntään, niin eri toimijat niissä ketjuissa sitten haali ja hankki sinne yhtäkkiä valtavat varastotasot, jotka sitten on kestänyt sulaa. Mitä me ollaan tälle asialle osaltamme tehty, on se, että me ollaan tietenkin tehty vähän uusi asiakashankintaa kyseisille tuotteille, ja toisaalta sitten kun meillä on sellainen tuotantolinja, joka on perinteisesti ajanut ainoastaan tätä HSD-tuotetta, mutta jolla pystytään ajaan ihan toistakin tuoteperhettä, joka on tällä hetkellä niin kosteet, WC-pyyhintätuotteet, niin me ollaan ajettu sitten koeajoja ja hyväksyttämisajoja asiakkaiden kanssa siten, että me ollaan kääntämässä sitä kyseistä tuotantolinjaa isolta osalta myös tähän täysin toiseen tuoteperheeseen. Euroopassa lanseerasi sitten tuossa maaliskuussa energia lisää maksun, kun sodan takia energiahinnat jatko merkittävää nousuaan. Miten teidän asiakkaat on reagoinut tähän lisämaksuun ja onko kilpailijat ottanut vastaavia lisämaksuja käyttöön? Joo, asiakkaat toki. Tässähän on koko tämä meidän arvoketju on vähän samanlaisessa puristuksessa. Ja näin ollen myös meidän asiakkaat, jolla taas sitten on ikään kuin kaupanketjut siellä vastassa,
ja kaupanketjut osaltaan haluaa vastustaa hinnan nousua. Mutta siitä huolimatta, niin kyllä meidän asiakkaat ymmärsivät, koska tämä koskettaa niin laaja-alaisesti kaikkia, niin me saatiin se itse asiassa hyvin läpi. Mutta kyllähän tämä niin kuin, se kuristaa meitä kaikkia, koska tämä on niin kuin hankala tällainen kustannusinflaatio, joka tietenkin aina kestää vähän viiveellä mennä sitten läpi aina sinne kuluttajalle asti koko tässä meidän ketjussa. Ja mainitakseni vielä sen, sä kysyit kilpailijoista, niin joo, ollaan luettu myös, että on kilpailijatkin julkistanut vastaavia. Jos mietitään Euroopan tehtaan energiahuoltoa sitten vielä laajemmin, niin millainen maakaasun rooli siinä energian tuotannossa teidän Euroopan tehtailla on, ja millainen on teidän varasuunnitelma, jos maakaasun tuonti Venäjältä kohtaisi suurempia häiriöitä tai jopa katkeisi? Joo, meillä se vaihtelee tosiaan vähän se tilanne. Meillähän on Euroopassa tehtaita Suomessa, Italiassa ja Espanjassa, ja aloitetaan Suomesta. Täällä meillä ei ole mitään maakaasuriippuvuutta eikä maakaasukäyttöä. Ja sitten mitä tulee Espanjaan ja Italiaan, niin siellä me käytetään maakaasua suoraan siihen tuotteen kuivaamiseen, mutta jos mietitään sitä Venäjän kaasun osuutta, niin se on Espanjassa hyvin pieni, että vaan noin 6% tulee Venäjältä, ja näin ollen se ei aiheuttane mitään isompia kommervenkkejä Espanjaan. Italiassa se tilanne on vähän toinen, koska myös isohko osa, ehkä noin kolmannes Italian sähköstä tuotetaan maakaasusta, ja taas pyöreästi noin kolmannes sitä kaasusta tulee Venäjältä. Et se on niinku isompi kansallinen kysymys sitten, että kuinka se ratkaistaan. Italia on jo ottanut askelia siihen, että siellä hankkiuduttaisiin eroon Venäjä-riippuvuudesta kaasun osalta, mutta se ei ehkä vielä ensi vuonna, vaan ehkä näillä näkymin vuonna 2024 mahdollistuisi. Eli sillä olisi ainakin sitten kustannusvaikutuksia. Tokihan EU-maat, Suomi ja muut, niin miettii ratkaisuja siitä, että rakennetaan enenevässä määrin vaikka sitten nestekaasun vastaanottamismahdollisuuksia ja ratkaistaan tätä ongelmaa siten, että eniten vaikutuksia meille olisi sitä Italiassa, ainakin ellei muuta, niin kustannusmielessä ehkä. Jos mennään sitten raaka-aineisiin, niin kerroitte tuossa raportissa, että näitä merkkejä raaka-aineiden kustannusinflaation hidastumisesta tuossa Q3 aikana. Avaatko vähän, että mihin signaaleihin tämä teidän kommentti ja ajattelu perustuu? Joo, ne tietenkin perustuu siihen meidän keskusteluun ja jo ikään kuin hintaindikaatioihin, joita me meidän raaka-ainetoimittajalta saadaan. Ja meillä oli ehkä jo vähän aiemmin jo merkkejä siitä, että se tasaantuisi se hintojen nousu, mutta toi Ukrainan sota aiheutti vähän sellaisen uuden sykäyksen kuitenkin vielä ylöspäin. Toki tämä meidän raaka-ainekenttä ei ole täysin yhtenäinen, että kaikki meidän raaka-aineet liikkuisi yhteen ja samaan suuntaan joka tilanteessa, mutta nämä meidän pääraaka-aineet, jotka on viskoosi ja polyesteri, niin nehän on jatkanut edelleen ylöspäin, mutta tosiaan nyt meillä on merkkejä siitä, että niin kuin kaksinumeroisina prosenttilukuina jatkuneet hinnankohoamiset niin stabiloituisi sillä, että ne olisi maltillisempia ne korotukset kuin kolmosesta eteenpäin. Vastuullisuus on merkittävä osa Suomisen pitkäaikavälin strategiaa, ja tuossa alkuvuodesta teitte muutamia uusia tuotelanseerauksia taas tuossa vastuullisessa kuitukankaissa. Kerrotko vähän niistä ja toisaalta siitä, että miten lähdette näitä tuotteita sitten kaupallistamaan?
Joo, no ainakin esimerkkinä voi mainita tällaisen meidän uuden tuotteen, joka me ollaan lanseerattu nimellä BioLace Zero tai Zero, ja se on tosiaan täysin hiilineutraali tuote, jossa sekä kuidun valmistaja omalta osaltaan ja me sitten taas Suomisena ollaan kompensoitu se hiilijalanjälki, ja sille on, se vasta siis lanseerattiin, mutta sille on jo tässä kaupallistamisvaiheessa sille on löytynyt jo asiakas, joka taas on osaltaan jo lanseerannut ja kaupallistanut sen pyyhintätuotteenkin siitä. Että nämä on kyllä hyvin niin kuin ajan hengessä tällaiset kyseiset tuotteet, ja tämä kiinnostus tähän vastuullisuuteen meidän asiakaskunnassa on kyllä hyvin korkea. Ja ilolla niin me ollaan myös todettu, että Suominen esimerkiksi palkittiin juuri maaliskuussa olleilla isoilla messuilla, tämän meidän alan messuilla, tästä meidän aikaansaannoksesta innovatiivisuudessa ja ennen kaikkea näiden vastuullisten tuotteiden kehittämisessä ja lanseeraamisessa. Että me ollaan hyvin edetty kyllä tässä meidän innovaatiopolullamme niin kuin strategiassa linjattiinkin. Kiitoksia paljon haastattelusta, Petri. Kiitos, Antti.